No niin, hyvää päivää mukaan. Tällä viikolla syntyi tällaiset maalaukset. Viime viikko oli vähän sellainen vitun prötäys, mutta nyt tällä viikolla syntyi tällaiset tämä vasemman puolimainen on öljy ja tämä oikeamman puolimainen on sitten akryyli. Akryyli sitten tämä on tosiaan öljymaalaus. Silleen oikeanpuolimainen esittää black metallia ja vasemmanpuolimainen esittää semmoista musagenre kuin acid jazz. Se on semmoinen, mihin mä oon tutustunut tässä. Mä dikkailen siitä genrestä tosi kova. Joo, tosiaan nämä on molemmat 50 kertaa 70 senttiä kokoisia. Mä oon nyt tämän kokoisia töitä tehnyt paljon. Mulla on suunnitelmissa, että jos mä saisin myyntejä aikaiseksi, niin mä ostasin semmosia isompia, ehkä 70x70 tai sitten 50x100 tai jotain tämmöstä. Jotain ton kokoisia kankaita sitten. Mutta tästä tehdään nyt tämän kokoisia vielä muutama viikko ehkä. Niin silleen. Mut joo, jos mä haluaisin näistä pyytää jotain hintaa tai jos mä pitäisi arvioida, niin Mä sanoisin, että mä haluaisin näistä ehkä joku 250 kappaleja tai jotain silleen. Mä oon nyt vähän käynyt kiertelemässä noissa gallerioissa ja muussa ja katsonut, että minkälaisia töitä on mihinkin hintoihin ja silleen. Niin mä oon todennut, että no tohon hintaan varmaan olisi aika hyvä. Mutta joo, tämmöstä tällä kertaa. Kiitos, että katsoitte.